painikisaa, kun ruvetaan järjestämään, niin aluksi tietenkään ei tarvita kuin hyvin vähän ihmisiä. Eli sehän lähtee ihan konkreettisesti liikkeelle siitä, että kun päätetään anoa joku kisa, niin silloin ihan ensimmäinen konkreettinen asia on se, että katsotaan Ilmekihallin varauslistasta, että milloin se kisa on mahdollista järjestää. Ja jos se on määrätty painiliiton toimesta etukäteen, niin silloin on tietysti se, että katsotaan, että voidaanko se sinä viikonloppuna järjestää. Sitten monenlaisia neuvotteluja joudutaan käymään ja ehkä siinä aktiivisessa vaiheessa on se 10-15 henkeä mukana. Ja sitten varsinaisena kisaviikonloppuna niin sanoisin, että meitä on varmaan tuommoinen 6-70 henkeä täällä töissä erilaisissa tehtävissä. Tytöt ja naiset kamppailevat nykyään molskeilla, mutta kilpailujen järjestämisessä ei ole koskaan tultu toimeen ilman kauniimpaa sukupuolta. No kyllä se on aika iso rooli meillä kuitenkin naisilla, että eihän miehet nyt kaikkia pysty tekemään. Sanotaanko näin, että tämä Ilmajokihalli on tosi kiva paikka järjestää kisoja, että tässä menee ehkä semmoinen 0 lähtien niin ehkä noin 2 tuntia, kun tämä on rakennettu. Tai näyttävin osa sitä oikeastaan on noiden mattojen kasaaminen. Ja ne meillä on hyvin tuolla Ilmajokihallin varastossa ja sieltä saadaan vaan trukilla nostaa ja aika helposti saadaan nostettua tähän permantotasolle. Vähän käännätte sitä. Se on hyvä. Siitä vaan tarra kiinni. Se on hyvin. Tarra kiinni. Ja sitten tuo arpapöytä, se kuuluu meille ja sitten tietysti tämä kahvio. No onhan se tietysti vähän, että aina miettii, että riittääkö kaikki ja hirveä stressi siitä. Mutta kyllä se on yleensä sitten, että ne kirjoitetaan sen lapulle ja on sitten tuossa vihossa kaikki ne vuosikausien, mitä on käytetty ja mitä meillä on ollut. Niin sieltä sitten vähän katsoo. Ja sitten riippuen kuinka isot kisat on tulossa. Seevitsiä. On karkkia. Oliko niitä? No sitten on se ruokailu, mikä järjestetään. Sinne katsellaan porukka ja sitten, että jos se on meillä tässä tilassa, niin sitten tähän pitää katsella ja tehdä pöydät ja tilata ruuat ja leivät ja maidot ja tämmöiset. Ja sitten jos on yläasteella, niin sitten se on vähän helpompaa, että siellä on sitten keittiö. Toki sinnekin tarvitaan tökkäväkiä sitten. Kilpailutilanteessa tulospalvelulla ei ole varaa virheisiin. No haastavin on se tarkkuus, eli siellä ei saa lipsua oikeastaan ei yhtään, että ottelutulokset, niin voittaja pitää kirjata oikein ja viedä kaavios eteenpäin. Et siitä tulee kyllä aika nopeasti sanomista, jos siellä yhdenkin lipsauksen tekee, niin siinä pakka sekoaa ihan totaalisesti. No kyllähän se niin kuin tässä meidänkin kisassa, niin ei se ihan reaaliaikaista ole, mutta pienellä viiveellä ottelulista, tuloslista kohtaisesti, niin päivitetään tuloksia nettiin. Et kyllä se on, tätä päivää se on ja sitä kansa maailmalla odottaa, että sieltä netistä löytyy tuloksia. Meillähän on henki tosi hyvä ja mä voisin sanoa, että jos meillä on urheilijoissa nyt kasvamassa Ilmajokihallin sukupolvi, niin meillä on myös kasvamassa nyt tässä taustajoukossa Ilmajokihallin sukupolvi. Että totta kai kun me saadaan paljon harrastajia, niin me saadaan myös näitä taustahenkilöitä mukaan tähän hommaan. IK:han tulee keskimäärin 340 uutta painikululasta joka vuosi. Ja sieltä löytyy kyllä joka vuosi semmoista aktiivista vanhempaakin sitten remmiin mukaan, joka lähtee talkootöihin. Täytyy sanoa, että se on oikeinkin hyvä, että tietenkin täällä on ydinporukka, siellä kaikki tietää sanomattakin jo, että mikä on tehtävä ja tekee sen homman. Se pelaa tosi hyvin. Tokihan siinä joutuu aina soittelemaan ja katselemaan sitä väkiä, mutta se on niin hioutunut tässä vuosikausia, niin tänne on mun mielestä helppo tulla ja hauskaa on ja ei tätä jaksaisi tehdä, jos ei tässä olisi hauskaa. Tämä tämmöinen kökkätyö on tosi hauskaa ja mukavaa, että eihän tätä muuten jaksaisikaan. Että totta kai joskus on harmittanut lähteä, että ainahan ihminen keksii kaikenlaista hauskaa puuhaa, mutta sen mä voin sanoa, että koskaan ei ole ollut tylsää näissä hommissa. Että